Tänään on se ensimmäinen päivä, kun kaikki hevoset on lähtenyt. Tänä aamuna lähti Dina ja Vilho. Ja nyt se kaikki irtipäästö, ne tuntemukset ja se, mitä kaikkea mä oon tässä ehtinyt puhua tästä aiheesta. Nyt se kaikki vasta konkretisoituu ja on konkretisoitunut ja nyt vasta mä sen kaiken tunnen kehossa sillä täydellä voimalla. Ja vielä niistä edellisen videon Dina ja Vilhon hyvästeistä ja keskustelusta siitä jotenkin keveydestä, surun ja ilon sekaisuudesta, sekoituksesta. Tämän päivän tosi voimakkaaseen mä en tiedä mitä tää on. Kai mä oon itkenyt tänään tosi paljon. Se on sitä puhdistavaa. Tää on jännä. Mun omasta valostani tuli jotenkin hyvin voimakas ohjaus, että mun pitää tehdä tää video. Mä en ajatellut, että mä tekisin tästä, että tää niin kuin hevosista ja niistä tapahtumista noin edelliset videot on riittävät. Ja mä oon aika yllättynyt, että mä tän teen ja jotenkin se, että vahva ohjaus siitä, että tää nyt tosiaan kuuluu tehdä. Ja vaikka sitä on aika paljon osannut odottaakin tavallaan tällaisia tuntemuksia ja kaiken tämän kohtaamista, mutta silti taas kerran, kun se tulee kohdalle, kun tämä kaikki tulee kohdattavaksi kehossa ja siellä kehotasolla, fyysisen kehon tasolla, niin tätä ei voi koskaan ennakoida. Voi vain odottaa sitä odottamatonta, millä kaikilla eri tavoin sitä sitten reagoikaan. Ja nyt mä koen jotenkin, että tänään ja nyt tässäkin hetkessä, että mä oon jotenkin sillä tavoin paljaana, että mä en ole ehkä koskaan aikaisemmin ollut tai pystynyt olemaan, varsinkaan millään videoilla. Ehkä kahden kesken eri ihmisten kanssa, mutta en koskaan tällä tavalla.
itse muutto, Dina ja Vilon muutto oli aika lailla kaksijakoinen. Vilho meni koppiin traileriin todella helposti, kuten hän nyt aina meneekin. Ja kaikesta välittyikin, että kuinka innoissaan hän on niin kuin, ja odottaa ja uutta paikkaa se välittynyt jo pitkän aikaa, että hän jos kukaan on tätä halunnutkin ja ollut tosi valmis tähän. Ja se on ollut mullekin tässä hyvin jotenkin selkeää. Mutta sitten Dinan kohdalla taas täysin päinvastaista. On ollut paljon niitä pelkoja, jännitystä siitä, että miten Dina asettuu mihinkään muualle. Minkälaista se Dinan elämä tulee jatkossa olemaan. Ja Dinakin on aina lastautunut hyvin, ei koskaan ollut mitään ongelmaa traikkuun menossa. Mutta tänään oli. Enkä mä osannut siinä hetkessä ajatella mitenkään, että siitä syntyisi sellaista haastavuutta. Ennen kuin mä sitten siinä hetkessä aloin havahtua siihen. Että se ei ole pelkästään minun irtipäästöni hänestä, vaan myös hänen irtipäästö minusta. Se on niin kuin molempisuuntainen yhteys ja sidos. Ja jotenkin jännä, kun mä nyt muistelen sitä hetkeä, siis kuinka niin kuin epätyypillisellä tavalla vielä reagoi tuossa lastaushetkessä, missä nyt lähtee riimunnarusta vetämään täydellä voimalla hevosta sisään, niin se laittaa vastaan, kuten ne usein tekeekin siinä vaiheessa, jos se nyt laittaa niin paljon voimaa. Mutta jostain syystä mä tein niin. Ja nyt kun mä niin kuin katson sitä tilannetta uudestaan, niin molemmat vetää poispäin toisistaan. Ihan kun niin kuin koittaisi irtautua toisesta. Mutta se ei onnistu. Siinä on niin vahva se sidos, että se vaan pitää. Ja se on molemmille niin kuin vaikeeta. Varmaan tunnin verran me sitä lastausta siinä koitettiin saada onnistumaan. Ja sitten siinä koitti sit vielä sellainen hetki, missä muutenkin niin kuin hyvin epätyypillisesti niin paljon sellaista tyhmää käytöstä itseltä. Et jäin vielä etupuomin taakse vetämään Dinaa. Ja lopulta Dina riuhtasee itse sen verran voimakkaasti irti ja minä pidän tietysti narusta kiinni ja sitten mä törmään puomiin ja lyön sitten rinnan sen verran kovaa, että siellä oikein rasahtaa. Ja joku kylki tai rintalastasta. Vähintään hiusmurtuma varmasti tuli. Se tässä nyt edelleenkin tietysti on ja varmasti tulee olemaan vielä pitkään kipeä, joka muistuttaa jotenkin siitä hetkestä. Se muistuttaa siitä sen vaikeudesta, siitä irtipäästä, nimenomaan siitä kehollisesta vaikeudesta. Se voi niin monilla eri tasoilla kuvitella
jotenkin kokea käyneensä läpi, irtautuneensa, mutta ei sitä kehollista, sitä fyysistä tasoa, niin sitä ei pysty sivuuttamaan, eikä sitä kuulukaan sivuuttaa. Ja se pitää nimenomaan tuntea kehossa, se pitää käydä kehotasolla läpi, jotta siitä voi sit lopulta vapautua. Ja mä jotenkin koin senkin hetken, kun se pieni accidentti siinä tapahtuu, niin mä hyvin nopeasti oivasin, että okei, tässä on nyt nimenomaan kyse siitä, että tämä kyseinen tässä pieni tapahtuma tämän ison tapahtuman sisällä oli tarkoituskin totta kai taas tapahtua näin ja niin, että mä muistaisin ja ymmärtäisin, että tämä kehotason fyysinen irtipäästö, se ottaa vielä sen aikansa. Ja tässä tapauksessa mun vahva tunne siitä, että se ottaa nimenomaan sen ajan, mitä tässä nyt vielä tämän hiusmurtuman kanssa pitää elää, niiden kivujen kanssa elää. Se muistuttaa nimenomaan tuosta hetkestä, jolloin meidän tiet erkani tässä elämässä. Ja se on samalla tässä niin jotenkin myös kaunista, että Dinalle ja Vilholle löytyi aivan täydellinen uusi koti. Sellaisia ihmisiä siellä lähelle, ketkä välittää, arvostaa, jakaa samankaltaisia arvoja hevosten suhteen, kuten minäkin. Ja he sai vielä sinne uuden hevosystävänkin. Ja sekin hetki jotenkin, kun olin tietysti mukana siinä vielä sitten, kun he meni uuteen kotiinsa. Niin se, että Dinakin Vilho on aina, tai Vilholle on aina ollut tosi helppoa olla erilaisten hevosten kanssa. Ja hän on hyvin taitava sosiaalisesti myös niissä tilanteissa. Mutta Dinalla taas on ollut toisesti, kun johtajatyyppinä hänen reaktiot on ollut tähän asti aina paljon voimakkaammat. Mutta nyt kun tämä täällä oli sitten tämä Suomen hevon, tuli Vilho ja Dinan kanssa siihen, niin he kohtasivat, niin heti siitä näkyi se, että tämä on Dinalle, tämä on hyvä paikka, koska Dinan reaktio nimenomaan kertoi siinä jotenkin niin kauniilla tavalla sitä, että hänen ei tarvinnut siinä vaiheessa mitenkään niin kuin ylikorostetusti näyttää, kuka hän on, tai onko hän nyt joku johtaja siinä vai ei. Vaan se, että he antoi ensin vielä Vilhon tutustua ja haistella rauhassa tätä uutta tyyppiä, antoi sille tilaa. Ja sen jälkeen kävi itse tutustumassa ilman mitään suurempaa voimannäyttöä. Ja jotenkin se vahvisti sen, kun sain nähdä ton ja kokea sen. Vahvisti sitä, kuinka oikea paikka tämä Dinalle ja Vilholle on. Ja samalla sellainen paikka, missä myöskin itse saa jatkossakin käydä. Dina ja Vilho ei tule sillä tavalla mihinkään katoamaan tai menemään sellaiseen paikkaan, jossa mun olisi heitä vaikeampi esimerkiksi tavata.
koittaa jotenkin kuvata tätä tunnelmaa. Istun nytkin tässä tilassa, jonka vuosia sitten on rakentanut asiakastilaksi, asiakaskäyttöön, ja jossa niin monet ilot ja surut on jaettu niin nuorten kuin muidenkin kanssa. Ja niin, että aina tuossa viereisen ikkunan takana on ollut hevosia. Joskus aaseja, lampaita ja muita eläimiä, ketä täällä on näinä vuosina ehtinyt olla. Ja nyt tuo tarha on tyhjä. Jokainen tarha tyhjä. Ja se tyhjyys, nimenomaan se tyhjyys tuntuu kehossa. Tuntuu tyhjältä. Se pitää kokea. Se on osa sitä irtipäästöä. Päästään irti nimenomaan siitä fyysisestä yhteydestä. Päästään irti nimenomaan siitä, mikä jotenkin meille ihmisille on ehkä se kaikista merkityksellisin asia. Se fyysinen yhteys toisiin ja varsinkin eläimiin. Se kosketus, halaus. Hevosenkin näkeminen tuossa edessä. Se, että se yhteys, että se muuttuu nyt ja on jo muuttunut. Se yhteys edelleenkin tuntuu kehossa, mutta se on erilainen. Ja eniten se tuntuu edelleenkin sydämessä. Se tyhjyys tuntuu vatsassa itse asiassa. Tuossa solarplexuksessa. Jotenkin se oma voima, tuo kyvykkyys, se on peilautunut niin paljon hevosten kautta, kaikki näiden eläinten kautta, mutta erityisesti hevosten kautta. Hevoset on luoneet mulle sen identiteetin, sen roolin, mitä mä oon elänyt sen 7 vuotta. Niin kuin sanoin alussa siitä paljaan olosta, niin samalla tässä tämän päivän aikana mä oon just havahtunut siihen, että ne
se identiteetti ja tosi moni rooli hevostenpitäjänä, ohjaajana, lasten ja nuorten kanssakulkijana. Se kaikki, mikä nyt tässä hetkessä tällä tavalla loppuu, samalla myös mä irtaudun niistä rooleista ja sellaista identiteetistä. Ja se ei ole se helpoin asia myöskään päästä irti siitä mitä mä olen ollut. Olen toki osin vieläkin, eikä se kaikki minusta koskaan poistu. Mutta tässä, jos missä hetkessä, niin se muuttuu. Ja nyt mä huomaan myös ja tunnistan sen, minkä takia mun piti tää video tehdä. Ja videon alussa mietin, että onko tää sellainen video, mitä mä välttämättä tuon mihinkään julkaisemaan. Piti ensisijaisesti tehdä mua itseäni varten, koska se, mitä mä oon tässä nyt sanottanut, tavallaan purkanut auki sanoilla, niin se jollain tasolla jo helpottaa tätä mun tämänhetkistä oloa, pointia. Ja se helpottaa sen takia, se mitä mä oon tässä viime viikkoina käynyt muutenkin tosi paljon läpi sitä omassa totuudessa elämistä ja siitä sen ilmaisemista eri tavoin. Ja vaikka mä koen, että mä oon siinä onnistunut aika hyvin menneinä vuosina ilmaisemaan itseäni, elämään omasta totuudestani käsin, niin silti tästä hetkestä mä tunnistan, että siinä on paljon ollut myös sellaista päälle liimattua. Siinä on ollut sellaisia elementtejä, jonka taustalla on ollut niitä erilaisia tapahtumia omasta kokemushistoriasta, jossa on ollut se syvä tarve tulla kuulluksi, kuulua johonkin ryhmään, yhteisöön. Ja myös toimia sillä tavalla, että ihmiset pysyisivät mahdollisimman lähellä mua. Koska se pelko siitä yksin jäämisestä, just se mitä tässä nytkin tietysti tapahtuu, tai mitä mun pitää kokea. Mä tiedän, että mä en jää yksin. Mutta se, että kaikki mulle valtavan tärkeät eläinystävät on nyt lähtenyt, eikä he ole tässä samalla tavalla lähellä, fyysisesti läsnä. Ja samalla mä tässä koen sitä, käyn läpi sillä kehotasolla sitä yksin jäämisen pelkoa. Tietyllä tavalla myös hylkäämisen pelkoa. Se, että mut hylätään, mut jätetään, jäisin yksin. Ne on kaikki ne kokemukset ja ne tuntemukset, ne on tosia. Ja mä tiedän, että mä en ole ainut todellakaan, me jokaisella on näitä kaikkia. Ne on myös osa elämää, ne on osa ihmisyyttä. Ja mä koen, että niitä tunteita ja niihin liittyviä kokemuksia, niin niiden äärellä pitää erityisesti olla. Ei niin, että niitä koittaa poistaa, työstä saa purettua, vaan elää ne läpi.
ja sitä kautta oivaltaa niistä ja oivaltaa itsestään, joka sitten laajentaa sitä ymmärrystä itsestä, ymmärrystä myös ympäröivästä, ymmärrystä toisista ihmisistä. Se, mitä mä huomaan tässä näiden tapahtumien, mitkä tässä nyt kuulunutkin mennä näin, niin mä jo tunnistan sen energian minussa, sen tietynlaisen vapautumisen siitä, uskalluksen, rohkeuden puhua vielä enemmän totuudellisemmin tai vielä enemmän siitä omasta totuudesta käsin. Kuinka siitä varisee koko ajan pois se tarve miellyttää ketään. Sellaisella toimintamalleilla on ollut aikansa ja paikkansa. Ja se, että mä sisimmässäni tiedän senkin, että vaikka kaikkien ihmisten ei tarvitse allekirjoittaa sitä, mitä minä sanon tai miten mä koen elämää tai mitkä mun näkemykset, tulokulmat mihinkin asiaan, vaikka hevosiin liittyen on. Ei kaikkien tarvitse niitä allekirjoittaa. Jokainen voi ottaa niistä jotain. Jotkut joistain voi todeta, että ei, nämä ei ole mun juttuja, ei kiinnosta. Ja se on ihan yhtä okei. Niin saa valita. Ja kulkee sitä omaa polkua ja luottaa sitten siihen, mikä itselle tuntuu hyvältä. Mutta tämän kaiken tapahtuneen ja tapahtuvan myötä minun tulen keskittymään entistä enemmän siihen, sen kaiken sanottamiseen ja vähän eri tavoin, uusinkin tavoin. Sen kaiken ilmaisemiseen. Ja kun mä näköjään huomaan tässä nyt siirtyväni samalla tämän videon aikana siitä mikistä virta, taas jatketaan. Tuolta korotetaan, toivottavasti kuuluu sen verran. Niin sanoin sitä, että huomaan siirtyväni tämän videon, tämän puhumisen aikana myös siitä niistä irtipäästä energioista samalla myös siihen, mitkä samalla tässä samassa hetkessä on tässä muutoksen ytimessä, muutoksen keskellä. Ollaan samalla jo niissä energioissa, jotka on uutta minää, uutta aikaa, uutta elämänvaihetta. Ja siihen kuuluu enenevässä määrin nimenomaan tämä, mitä mä nytkin tässä teen, tosiaan se omasta totuudestani käsin puhuminen. Ja se yksi tapa, millä mä sitä haluan muun muassa tehdä, se on tässä avautunut, niin kuin mä tein tuossa jo yhden pienen
tarinan, joka saattaa liittyä minuun tai sitten ei, joka tietää, kertoo hevosesta. Tai kahdesta hevosesta ja miestä. Tarinat, erityisesti sadut, tulevat olemaan jatkossa yksi tärkeä osa, millä mä tulen ilmaisemaan sitä, miten minä näen tämän kaiken. Sadut on minusta yksi oivallisimpia tapoja jakaa ehkä sellaisiakin asioita, mitkä voi olla muulla tavoin vaikea kuulla tai ymmärtää. Siihen liittyy jotenkin se, että kuinka jokainen meistä, me rakastetaan kertoa tarinoita. Viittaan tällä siihen, kuinka me rakastetaan puhua siitä meidän omasta kokemusta, meidän omasta elämästä. Se on meille jokaiselle tärkeää, kuinka meillä on joku sellainen paikka, ihminen, yhteisö, jossa me saadaan kertoa sitä meidän omaa tarinaa. Ja ihmisiä myös kiinnostaa kuulla sitä. Ja sen takia tarinan kerronta ja vielä sadunomaisesti se on sellainen tapa, jolla kuka tahansa voi vastaanottaa sitä mun viestiä, mun energiaa, mitä mä ikinä milloinkaan haluankaan jakaa. Ja nämä sadut tulevat liittymään erityisesti hevosiin. Ja tarinat siihen, mitä kaikkea ne hevoset minulle kuin meille ihmisille voivatkaan opettaa. Mitä kaikkea me heidän kanssaan voidaan kokea. Miten he meitä auttavat ja miten me autamme heitä. Ja miten se kaikki vie tätä koko kollektiivia eteenpäin. Mikä se hevosten merkitys. Sille yhdelle pienelle tytölle tai isolle ryhmälle onkaan. Mikä merkitys se kaikille meille on. Samalla kuulostelen, kun tiedän, minkä takia piti hiljentyä, mutta piti jäädä kuuntelemaan Dinaa. Ja Dina tuleekin tähän just alleviivaamaan sitä, minkä mä oon tuntenut ja tiennyt. Nyt kun tää fyysinen yhteys tässä nyt katoaa, tai on kadonnut. Se vahvistaa nyt sitä meidän sydänyhteyttä, sitä näkymätöntä yhteyttä. Ja vaikka tämä hetki, nämä tunnelmat, tapahtumat vielä tulevat viikot, ehkä kuukaudetkin voi olla myös Dinalle vaikeita. Paljon vielä irti päästävää.
samalla myös sitä iloa siitä, että kuinka me saadaan edelleen yhdessä jakaa sitä meidän kokemaa. Saadaan yhdessä kertoa, miten tämä tarina jatkuukaan. Samalla Dina tekee tämän voimallisemmin kuin koskaan aikaisemmin. Mä huomaan, että siihen mun tapaan puhua on liittynyt sitä, kuten mainitsin, siihen on liittynyt sitä tietynlaista päälle liimattua. No, ihan siitä kaikesta, mitä ja miten mä tätä elämää elän. Tällä hetkellä mä en ihan siitä kaikesta pystynyt puhumaan niin auki, kun olisin ehkä halunnut. Ja Dina tulee nyt nimenomaan kannustamaan siihen. Kannustamaan siihen, että mä puhun siitä shamaanista minussa, parantajasta minussa. Sellaisia sanoja, mitä mun on ollut tosi vaikea puhua ääneen, vaikka ne on minussa. Mun on ollut vaikea missään yhteydessä ilmaista sitä. Ja nämä on ehkä niitä, kun puhuin, että ne vanhat roolit, identiteetit, ne ropisee pois ja niiden tilalle syntyy aina jotain muuta. Niiden tilalle syntyy jotakin sellaista, joka kuvastaa sitä, mitä mä tällä hetkellä taas olen ja mihin mä oon menossa. Ja se, mitä shamanismi minulle tarkoittaa, mitä se minussa tarkoittaa, tai mitä parantaja tarkoittaa, niihin palaan myöhemmin. Sen aikaa ei ole nyt vielä. Mutta tämä oli jotenkin tosi tärkeä mulle henkilökohtaisesti, että mä sanon tämän ääneen. Että nämä on sellaisia puolia minussa, mitkä mä haluan tuoda enemmän näkyväksi. Ja Dina, ja niin kuin Vilhokin itse asiassa, kuulostelee, niin totta kai he ovat molemmat tässä, ja tiedän moni muukin on kannustamassa juuri tähän.
Ja samalla mä huomaan sen, kun mä puhuin siitä vatsan alueen tai solarplexuksen tyhjyydestä, kuinka se jotenkin sen piti tyhjentyä jotenkin siitä vanhasta, mikä ei palvele. Ja nyt kun mä oon tässä vähän puhunut siitä jo, siitä tähän asti vielä monille näkymättömästä, tai siitä mihin mä nyt olen menossa, se alkaa täyttyä. Se aurinko siellä solarplexuksessa. Se on sellaisen kuupupilven takana vielä, mutta se tulee sieltä pikkuhiljaa esiin. Nyt mä viimeistään sen kyllä tunnen, miksi tämä video piti tehdä ja miksi tämä pitää julkaista myös. Tämä video on se ensimmäinen askel siihen suuntaan, mihin mä olen nyt lähdössä. Ja se suunta, se on sellainen, missä mä en enää himmaile, mä en enää hidastele. Nyt on aika. Nyt on se aika, kun mä todella näytän sen, mitä mä olen, kuka mä olen. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos kaikille, jotka katsoitte tämän loppuun asti. Kiitos kaikille teille, jotka olette olleet tähän asti mun elämässä, mun matkalla. Kiitos kaikille niille eläimille, ketkä ovat auttaneet minua tähän pisteeseen. Ja kiitos elämälle siitä, että on saanut kokea kaikkea tätä. Sitä kaikkea, mitä mun elämään tähän asti on kuulunut. Mitään siitä en jättäisi pois.
Kiitos. Kiitos.